Nonni, nyt ne olisi ne etuvaloumpiot restauroitu ja kyllähän niistä tuli ihan törkeästi paremmat kuin mitä ne oli. Se muovi oli päässyt aika paljon kellastumaan siitä pinnasta ja se vaikutti kyllä valotehon aika tavalla. Ja ehkä ne vanhat halogeenitkaan nyt ei niin hirveän hyvät enää siellä ollut, mutta nuo LED-polttimot tuntuu ainakin valaisemaan koko tienoa ja valokuviokin on yllättävän tarkka. Mä meinasin, että niissä olisi ihan törkeästi jotain hajavaloa tai muuta, mutta valokuvio kyllä tuntuu ainakin tärähtävän sinne seinälle ihan samalla tavalla kuin noilla halogeeneilläkin, että en ole siitä sillä tavalla huolissaan. Ja kävin kykkimässä vähän siinä etuvalojen tasalla, niin ei ne mun mielestä kyllä mitenkään kummallisesti häikinyt, kun kaikki aina valittelee, että LED-polttimot häikäisee hirveästi, mutta ehkä siinä on joku ero halvan kiinalaisen ja kunnollisen polttimon välillä. Mutta sieltä on Amazonista tullut pakettia ja pitäisiköhän meidän katsoa, mitä se on syönyt. Voisi käydä läpi, mitä kaikkea sieltä tuli ja sitten miettiä, että mitä seuraavaksi tehdään. Mulla olisi tuossa tuo etumaskin restaurointi, sen pinnottaminen ja sitten noiden logojen vaihto. Ja sitten voitaisiin katsoa esimerkiksi toi ohjaustehostin. Se vuotaa, joten se pitäisi vaihtaa se pumppu. Mulla on hyllyssä siihen uusi, niin tsekataan noin läpi ja mietitään, mitä sen jälkeen sitten tehtäisiin. Kyllä mulla muutama idea vielä on tuolla lippiksen alla hautumassa, mutta palataan niihin vähän myöhemmin. Eli tuosta maskista on yläpuolelta molemmat kiinnikkeet rikki ja samaten tuolta alakulmissa siellä on muoviset tapit, jotka on molemmat poikki. Eli maski on tyylin pyhällä hengellä siinä kiinni. Hirmuiset prikat on pitänyt virittää tuonne kulmiin, että se pysyy siinä paikallaan. Ohjaustehostaja löytyy taas tuolta. Tuosta näkyy ilmastoinnin kompressori. Sen alla on sitten asepumppua ja ohjaustehostinta. Ja se on vuotanut ja oireilu jo pitemmän aikaa, mutta mä oon ajanut vaan menemään ja oottanut, koska se laukee. Ja nyt se rupeaa vuotaa sen verran, että se on parempi vaihtaa. Tässä on ohjaustehostajan nestesäiliö ja tuo taaempi on sitten tuon aktiivisen kallistuksen vakausjärjestelmän säiliö. Ohjaustehostin nesteet pitää totta kai vaihtaa ja mulla on myös uudet nesteet tähän. Tämä aktiivinen kallistuksen vakausjärjestelmä on ihan loistava, koska siellä on hydraulisylinterit kiinnitettynä kallistuksen vakaatiin ja kun ajat mutkaan, auton kori tahtoo kallistua ulkomutkan puolelle, niin tuo järjestelmä gyrosensori huomaa sen ja se työntää hydraulisylinterillä vastaan ja pitää ton korin suorassa. Ja se jos mikä on kiva. Mulla tosiaan löytyy Britpartin ohjaustehostin. En tiedä yhtään miten laadukas tämä mahtaa olla, mutta toivotaan, että tämä nyt olisi edes jonkunmoinen. Ei varmaan alkuperäiselle vedä vertoja, mutta sellainen murikka. Eli tästä täytyisi tätä täytyisi sinne vaihtaa. Ja siellä on nämä painepuoli ja sitten ei niin paineinen puoli lähdöt ja joo, semmonen tapaus. Jo kaikki repsuttaa. Toivottavasti tää kestää. Mutta tämmönen mulla on. Ja sitten mulla löytyy myös asejärjestelmään on myös uusi suodatin. Eli sieltä asen venttiilikoneistosta löytyy tämmönen suodatin ja tämä menee sitten vaihtoon öljynvaihdon yhteydessä. Löytyy Ravenolin öljyt, eli tämä pitäisi käydä ohjaustehostimeen sekä sitten siihen asejärjestelmään. Eli kun mä saan vaihdettua molempiin ne hydraulinesteet, niin tämä sama mömmö pitäisi niihin molempiin käydä. Ja tämä Ravenolin purkki ja nämä öljyt, niin nämä on Land Roveriin hyväksyttyjä, niin tulee ainakin sitten oikeanlaista ja tietää, että toimii. Muita juttuja on pohjanlyöntikumit, eli taka-akselilta puuttuu multa pohjanlyöntikumit ja katsastusmies siitä sanoi, että tämmöiset pitäisi sinne laittaa. No, tässähän nämä on. Maksoiko nämä 3 puntaa kappale, joten ei ole kyllä hinnan kiroissa. Raitisilmasuodatin Discoverissa on tällainen
vaahtomuovi suodatin, rulla tai pötkö. Ja tää on aivan jäätävän huono, mutta tää kestää pari vuotta ja sen jälkeen tää menee ihan haperoksi auringonvalosta. Ja UV-säteily ilmeisesti haurastuttaa sen ja sitten se on silppuna taas siellä tuulilla siinä alalaidassa. Maskissa on tosiaan hieman toi merkki, tommonen päivän polttama, niin mulla olisi siihen uusi tämmönen, joka sopii paremmin sitten muutenkin tohon ulkoasuun. Niin otetaan tosta merkistä tai vanha merkki pois maskista ja katsotaan miten se lähtee. Lämmittämällä varmaan parhaiten. No niin, nyt meillä on uusi lantikan merkki ja laitetaan se tonne. Nyt se on siellä ja kylläpä muuten näyttää paljon paremmalta. On tyylikäs. Mulla on tämmöstä Gyeonin Q2 trimmiä, joka on noihin muoviosiin tarkoitettu, joten sen voisin ottaa ja tuohon laittaa pintaan. Niin katsotaan minkälainen siitä tulee. Muista lukea ohjeet. Tässä ei ole vittu mitään järkeä, että ei lue ohjeet. Ihan sairasta. Normaaliin tapaan en tietenkään lukenut ohjeita, kun aloin hommiin, vaan laitoin tuota ainetta suoraan tonne levitystyynyyn ilman näitä rättejä. Ja se ainehan olisi pitänyt tuohon rättiin levittää ja sitten ton applikaattorityynyn ja tuon rätin avulla levittää sinne kappaleeseen. Niin sillä tavalla se olisi se tyyny pysynyt puhtaana. No, nyt se meni tällä tavalla ja ottakaahan oppia, lukekaa siis ohjeet ennen kuin ryhdytte hommiin. Tämä pinnoitehan toimi tosi hyvin tässä, ja mä oon ihan yllättynyt, miten hyvä tästä maskista tuli. Kyllä tämä nyt kehtää tuohon keulalle laittaa, ja sittenhän tämä auto rupeaa näyttää jo miltei uudelta. Nyt voi tuossa laittaa sitten toi boksi kiinni. Siihen tekasin tällaisen levyn. Rosteriruuveella tuo kiinni ja sitten tää siirtää sitä hieman eteenpäin. Katsotaan saadaan se tuonne noin. Siinäkös meillä olisi ruuvit suurin piirtein tai reijät kohdallaan. Eikä ne järisyttävän pitkillä ruuveilla tänne kyllä tuu kiinni. No niin. Nyt se on siellä. Onko se sitten miten keskellä siinä? Keskellä koko puskuria. On aika hyvä. Ja sitten... Kyllä. Siinä se on. Seuraavaksi me voitaisiin laittaa tää maski paikalleen. Ja tähän maskin ylälaitaan pitäisi laittaa näille lisävaloille toi yläkiinnikkeelle jonkunlainen kiinnitys. Mulla aikaisemmassa oli vaan läpireikä ja sitten siitä
pultti ja mutteri läpi ja se oli aika hankala käyttää, koska se tuonne takapuolelle on hankala laittaa mutteri. Mutta niin melkein voisi testata, että onnistuisiko laittaa tuommoinen kierreniitti tuohon. Reikä meidän täytyy joka tapauksessa tehdä sille, joten katsotaan miten semmoinen kierreniitin laitto onnistuisi. Ja jotta mä en heti pilaa tätä mun hyvää kappaletta sillä, niin mä harjoittelen tuossa toisessa kappaleessa sen, jossa mulla on reiät valmiina ja siinä on ne reiät valmiina ja niin laitetaan niihin ne niitit. Porotaan vähän isommaksi ja kokeillaan tällä niittipyssyllä laittaa se, tai niittipihdillä laittaa se kierreniitti. Ja katsotaan miten se siinä pysyy, koska se on aika paljon vaivattomampi siihen kierrättää sitten kiinni tuo. Mutta katsotaan kun käy. Okei. Katsotaanpas miten tämän kanssa käy. Nyt. Kyllä se taisi siihen mennä. Sehän pysyy siinä kun taot. Kattoo. Kyllä se voisi olla ihan hyvä. Okei. Perussetti, että tavarat aina on hukassa. 26 senttiä. Kyllä. Yes. Ne on kyllä siinä kun tauti. Vitsi, tuo on kyllä hyvä laite. Joo. Success. Nyt ei muuta kuin tehdään koeasennus. Niin, katsotaan miten tää menee ton. Just juu. Nähän kävi siihen. Nyt vaan lamppujen säätö vielä, että ne varmasti on oikein. Mutta aika hyvät. Ja toi oli kyllä tosi jees, että ne sai siihen noin nätisti kiinni. Ai että, mukavaa. Välillä on hyvä tehdä vähän pienempiä hommia. Eli tässä kohtaa me vaihdettaisiin tuohon toi raitisilmasuodatin, joka löytyy lantikasta tästä tuulilasin alta. Ja niin kuin huomaa, niin edellisen vaihdosta on hetki aikaa. Siellä on enää pieni pala jäljellä. Niin laitetaan uutta tulille. Nyt olisi raitisilmasuodatin paikallaan ja voisi olla tämän ohjaustehostimen laiton aika. Käydään hakemaan tuolta työkalut ja lasketaan öljyt pois. Katsotaan sitten samalla tuon kallistuksen vakaussysteemin öljy- ja suodattimen vaihto. Ja nähdään minkälainen homma tämäkin mahtaa olla. Mennään toi pumppu tuolla ei missään kovin simppelissä paikassa näytä olevan. Joten kääritään hihat ja ryhdytään hommiin. Ohjaustehostimen pumpun vaihto. Hyvin yksinkertainen. Irrotaan vaan hihnapyörän pultit ja sen jälkeen tuolta takaa muutama pultti kiinnityslevystä ja laita astia alle ja sillä selvä. No niin, hyvä homma. Mutta todellisuudessa kun hihnan ottaa pois, niin tuolla olisi 3 kappaletta noita tollaisia pultteja. Ja milläs ihmeellä noita nyt sitten saat auki? Et niinku yhtään millään.
Jos hihna laittaa paikalleen, niin se ei auta, se ei jaksa pitää tuo, vaikka kuinka kiristäsit, niin tuo pyörii tuo hihnapyörä. Ja ne on ihan julmetun kovasti kiinni nuo pultit. Joten pitää keksiä jotain muuta. Kenties yrittää ottaa tuosta toi asepumppu pois. Se on parilla pultilla kiinni siinä, niin jos sen saisi siitä pois ja pääsisi vähän näkemään. Ja sitten tuolta takapuolelta hienosti, täällä on noin, tarkentaako sitä, mutta kuitenkin tuolta noin nuo kun saisi siitä auki, niin ai ettää. Mutta katsotaan kuinka tässä nyt äijän käy. On ärsyttävä on. Voi. Nyt on ohjaustehostimen pumppu pois sieltä. Irrotin tuon asepumpun sekä otin tuon ilmastoinnin kompurankin tuosta vähän pois paikaltaan, jotta saa paremmin pääsyä tonne. Ja siellä ohjaustehostimen putki on. Ja tää on itse asiassa aika hauska toteutustapa. Täällä siitä ohjaustehostimen pumpulta menee veto tuolle vesipumpulle. Eli ohjaustehostimen pumppu pyörittää myös vesipumppua. Ja vaikka nyt jonkun aikaa näiden kanssa on puljennutkin, niin en ole tuommoista ymmärtänyt tai hoksannut, että se on tehty noin. Mutta aika hauska. Ja tosiaan tuolla on sitten niinku vedelle vuotoreikä, tuossa tuo tiiviste rupeaa tuolta vuotamaan, niin se vuotaa sitten vettä pois. Tässä olisi tämä ohjaustehostimen pumppu. Ja niin kuin nähdään, niin kyllä siinä jonkun verta on tuolla kuivunutta jäähdytysnestettä. Se, että en tiedä minkä ikäistä se on, mutta kun ei siellä, siis se oli ihan kuiva sieltä takaa kyllä. Että joskus tämä on vuotanut jostain jäähdytysnestettä ja mun ymmärryksen mukaan, kun tämä pumppu on niin kuin näin siellä ja tässä on nyt tässä päällä on jäähdytysnestettä, niin ei se ole voinut vuotaa täältä, koska ei se mun järjen mukaan täältä ei voi kulkeutua ylöspäin pumpun päälle, vaan se tulisi siitä juorureikää pitkin tänne alaspäin. Ja mä veikkaan, että jossain vaiheessa, ja on varmaan ollutkin niin, että tästä on vuotanut toi tai joku muu tässä sitä jäähdytysnestettä, ja se on valunut tonne alaspäin. Ja sitten muualta, totta kai kun mä oon pessyt koneen, niin muualla sitä ei näykään, mutta sitten tonne, kun ei sinne pääse niin kuin pesemään mitenkään, niin sitten se on jäänyt sinne tuo kuivunut jäähdytysneste. Se on mun teoria tästä. Laitetaan tuo uusi pumppu menemään tuonne paikalleen. Kiinnitysrauta tuohon kiinni ja pulteilla sinne jollain tavalla paikalleen, mutta ohje oli, että pultteja ei saa kiristää kokonaan loppuun asti. Kertokaahan, minkälaisia osapesurit teillä on käytössä, kun mä haluaisin löytää jonkun järkevän ratkaisun näiden likaisten pulttien ja muiden osien pesemiseen. Ja siihen liittyen kaikki vinkit on tervetulleita, niin laitahan ehdotus tulemaan. Sellainen projekti oli siis se, ja laitetaanhan tuo uusi pumppu tuonne paikalleen, niin sitten saadaan myös uudet nesteet sinne sisälle. Ja sitten pitäisi ottaa kyllä työn alle toi kallistuksen vakaajan puoli myös sieltä suoratin vaihtoon ja uudet ölpät sinnekin sisään, niin eiköhän toi virkisty aika tavalla toikin systeemi. Mutta kääritään taas hihat ja ruvetaan hommiin. Laitetaanhan sitten uusi O-rengas tuohon putken päähän. Niin saadaan se sitten tiiviiksi. Nyt on uusi klemmari tuolla ja O-rengas tossa paikallaan. Voisi ruveta harrastelemaan sitten tuota pumppua sinne paikalleen. Katsotaan kuinka tää käy. Otetaan tuolta alareunasta tuo tulppaa pois ja öljy tonne. No sehän meni hyvin. Otetaan pumppu sinne ja otetaan tuosta pohjasta tuo tulppa pois. Sitten tuosta pitäisi kääntää toi pois. Ja sitten ruvetaanhan sovittelemaan sitä sinne paikalleen. Mistähän välistä me se sinne saadaan?
No. Oi, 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 oi. Ei mahu kädet, ei mahu mitkään tänne. Ja taas tulppa irtos ja kohta on paska siellä. Nyt se on lattialla. Mikä minä on? Eli semmonen projekti se. Suoritetaanpas tähän aktiivisen kallistuksen vakajasysteemiin tuo öljynvaihto. Roppu on tossa ja sieltä pitäisi liruttaa sitten öljyt pois ja tuon takana on myös suodatin. Mutta vähän on likaa ja tietenkin, en tiedä tarkentaako tää, mutta joku seppähän sen on nylpännyt. Katsotaanhan millainen taistelu tostakin saadaan, kun ruvetaan sitä availemaan, niin kutsutaan se nyt ensin ja katsotaan kuinka käy. Tommosen siihen voisi hitsata. On se ainakin tarpeeksi iso. Sais hitsattua tuolta oikein kunnolla. Ja sais lämpö sitten voisi tehdä tuohon duunia. Kyllä aina pitää olla kaikenlaista. Toi tohon vaan ja ei siinä taida paljon muu auttaa. Tää on ainakin riittävän iso, että saa hitsattua hyvin tuolta mutteri sisäpuolelta sitä tohon noin kiinni. Pienempikin muttereita mulla totta kai on, mutta sitten taas se, kun se itse mutteri, vitsi kun olisi vielä vähän isompi, että se menisi niinku tän päälle, niin olisi kyllä aika makea siihen laittaa tommonen hitsata tuohon keskeltä vaan kiinni siihen, niin siitä tulisi niin paljon lämpöä siihen, että se kyllä varmasti irtoisi siitä. Sitten toisaalta pitäisikö mun kokeilla ottaa ja porata tohon sillä tavalla, että se menisi tonne siististi. Ja sitten jos tästä saisi niinku tehty tämmöisen paremman version, että tää mutteri jäisikin tohon pysyvästi, niin sit mulla olisi ainakin aina siitä sitten kunnollinen kantamista ottaa vääntää auki, eikä olisi tommonen kuusiokolo, koska noi on aika pahoja. Sen kun meet nylppäämään, niin se on siinä. Tämmöstäpä ei hirveän helposti nylpätäkään. Vitsit. No niin. Nyt se sopii siihen. Eli porasin tästä sisäpuolelta hieman mutteri isommaksi, jotta se käy tohon ton kannan päälle. Kannan hionta tosta noin ja sitten vaan mikillä tuosta saumaa tonne. Aina teetättää vähän lisää hommaa. Kyllä pikkasen ärsyttää tämmönen. No mut jatkossa siinä on ainakin iso
kantamista pyöräyttää sitten. Eihän siinä sitten mitään muuta. Ketterästi kun kirahvi. Otetaan tuosta vähän ruosteita pois, niin nopeasti tuolla laikalla, vaikka ei hiomalaikkaa nähnyt. No, sitten se on ainakin turattu siinä, jos ei sinä et uskonut minun tekemiseen, niin mä en usko sun tekemiseen. Ihan Vähän muumipoppa saamaan, kun sä et saa sitä maadotusta pysymään, siinä sano mun sanan. Vedätkö se koko mutterin täyteen? Vedä. Se tekee aika paljon lämpöä. Kyllä. Kyllä. No niin. Nytkö se on? Nytkö lähtee narsk vaan ja se on irti? Narsk vaan ja se mutteri irtoaa Haluatko sitten. se joku astia? Jos... On. Eikö tässä ollut lähellä asti? Tuossa on astia tossa. No. Mitä tapahtuu? Lähti auki! Jumalauta! Ai ettien että! Joo. Ei sitä kyllä tolla. Haluatko sä räiken? Onko sulla? Ei. No tämmönen pyörii tässä kyllä. Hylsystä jaksaa pyörittää. Sit se ettei tuu yhtään mitään. Joo. Ei sitä ihan hirveesti kyllä tullut. Pitäisikö sieltä tulla? En mä tiedä. Ei välttämättä. En mä tiedä. En mä tiedä mitä. Mä oon ikin tämmöstä avannut. Mitä sieltä tuli? Hienosti kaikki kuten haameskalla. Puoli desi. Jos sitäkin. Tämmönen high-tech 6 millin. Toi Mikä siellä on? suodati. Noin. Onko sulla semmonen uusi? Oh. Tietenkin. Totta kai. Mut ei tää kyllä likaselta näytä. Okei. Siis tossa on kaikki öljy mitä siellä on. Aika jännä, että Siis mikä toi nyt oli? Se kallistus vaikka. kallistuksen vakai. Juu. Ei täällä, minkä takia täällä ei enempää ole, en mä tiedä. Pitäisikö siellä olla? No. Vois kuvitella. Ja no niin, nyt hitsaajamestari näyttää kuinka kolvataan. No niin, täyte hitsaus. Siihen tuli patti. Kunnon patti, joka pitää hioa. Nyt siitä osasta tuli helvetin painava vielä. Ootko tyytyväinen? Ole. Aa. Kato kuinka vimosen päälle. Ei oo mitään muumipappanööliä. Ei oo sähköjänniksen paskaa. Aa, nyt on oikein. Ammattimies. Siitä pienet höyryt vielä niin. Tohon kulmaan vielä laittaisin, koska siinä on vielä... Laitahan täppä siihen. Se niinku tossa. Mm. Nyt siitä tulee... No niin. Mitä sieltä tulee? No. Nyt se on Nyt siinä. se on täydellinen. Oi ettien että. Osa on täydellinen, mies on täydellinen, kaikki on täydellistä. Oh.
Mihin se meni se pilli? Meinaatko antaa sille pillistä kuumaa vai ei kun hetkinen. Kelpaako se meille? Kyllä. Tämähän on oikein viimeisen päälle hyvä. Kyllä on tyylikäs. Laitetaanko ilman suoratin tota? Ei. Se ei voi oikeastaan mennä mitenkään muuten kuin oikein päin järkevästi, koska se plop sanoo tuo ja onpa mukava kiertää kuule siihen paikalle. Nyt tää on varmaan ensimmäinen, mikä ottaa kiveä kiinni. Tang! Ei oo, kyllä tää vielä on alentunut. Onneksi. Se olisi kyllä hyvä. Meillä piti olla kaikki letkut kiinni. No niin, muuten meillä on... Tää on vihreätä, tosi lurua. Se punaista pitäisi olla. Okay. Niin, Punaista siellä oli. punaista siellä oli, mutta tää piti perkeles. Hyvä, että sä kaadoit sitä sinne. Juu, mutta siis kyllä mä oon sen ostanut ja kattonut, että se on se. Un momento, por favor. Joo. No, hyrskät Öljyn tässä. vaihto huuhtelemalla. Kyllä. Imasta. Alkaa muuten öljy vaihtumaan. Alkaa öljy vaihtumaan. Joo. Oho. Ohjaustehostin olisi vaihdettu ja nesteet sinne vaihdettu. Samaten tuli vaihdettu suoratin siihen kallistuksen vakaasysteemiin ja jonkun verran pulattua sen öljyropun kanssa. Mua vituttaa suoraan sanottuna tollaiset turapallit, jotka ottaa ja nyrppää kaikki nuo pultin kannat, mutta nyt siinä on ainakin semmoinen kanta, mistä pystyy ottaa isommallakin avaimella kiinni ja kyllähän muuten irtoo. Seuraavana olisi sitten sisustan purkua. Puretaan kaikki tuolta sisältä pois ja katsotaan sitten vähän ruostehommia sieltä. Saataisiin kaikki lattiat ruosteettomiksi ja semmoinen hyvä pinta, mihin ruvetaan liimailemaan noita äänenvalmennusmattoja. Niin ei muuta kuin kääritään taas hihat. Nehän on vähän kääritty, niin sukelletaan tonne hommiin.